kädessä. Tänään on se päivä, kun me tanssitaan. Mieltä lämmitää, voimme yhdessä olla käsi kädessä. Tänään on se päivä, kun me tanssitaan. Risteilykansa, lapset, aikuiset ja kaikki siitä väliltä raikuvat aplodit teille huikeasta diskotanssista. Joku pätkä, Ville, onko ihan myyty? Pitäisikö meidän nousta ylös sieltä, koska Ville, milloin oot viimeksi tappunut ikkunasta pihalle? Alkaa laiva pikkuhiljaa tärisemään. Tiedätkö Ville, mitä se tarkoittaa? Me ollaan tulossa nyt satamaan. Ja jos sä oot meidän laivan kapteeni, joka ajaa laivaa, nyt alkoi laiva tärisee ja sä oot tanssimassa täällä. Ville, kuka meidän laivaa ajaa? Et sä tiedä. Okei, Villen täytyy mennä äkkiä ruorin taakse, mutta jos olette tulossa samalla laivalla takaisin, meillä on silloin Ville Viking Meet and Greet kuvineen kaikkineen. Me nähdään